Seuraavaksi vuorossa toinen lähtö kyseessä, kolmivuotislähtö. Räyttö kolmivuotiaille lämmin veri siellä niitä 2000 euroa, tienanneille ryhmä aina 2120 metriä. Käsiohjelman mukaisen ajetaan toinen lähtö, joka on käsiohjelman mukainen ja starttiin matkaa runsaat 100 metriä. Lähtö hyväksytään. Keskeltä kiihtyy parhaiten viisi Kalle iidit kohti johtopaikkaa. Sieltä hyvin matkaa myös yksi It's Raining Men, se toiseksi sisaradalle. Kolmannesta sieltä hakee paikkaa kaksi Vera Winner. Toista rataa ensimmäisenä karteessa tulee numero 7 Curse with Girls. Sitä kertaa kolmatta kuusi Perfect Storm laukka numero ensi laukka numero neljä fin Fia Finesse ensimmäisessä kaarteessa. Mutta numero viisi Kalle Markku Nieminen johdattaa joukon takasuoraan. yksi, numero yksi It's Raining Men seuraa. Kuusi Perfect Storm kiertänyt toiselle radalle ensimmäiseksi ja puolikas täyteen 16 16.0. Nyt laukkaa neljännestä sisältä 10 All Star Mintsen edessä juoksi kolmannesta sisällä kaksi Vera Winner, toinen ulkona seitsemän Curse with Curse, kolmen ulkona kolme Special Point. Viimeinen pari kahdeksan Gin Tonic ja yhdeksän Love Story. Hylätään 10 All-Star Mint Juhani Tapanin pitkästä laukasta. Numero 10 juoksu on hylätty. Varsat vauhdissa radalla kolmivuotislähtöä mennään ja porukan johdattaa etusuoralle viisi Kallela Iidi. Tohjaksi saanut Markku Nieminen tuosta rattaa vetää kuusi Perfect Storm Santtu Raitala sen kyydissä. Tuhat metriä tulee tälle kärki kaksikolle täyteen näissä 19.0. Toinen pari yksi It's Raining Men, seitsemän Curls with Curls, kolmas pari kaksi Vera Winner, kolme Special Point ja viimeisessä parissa kahdeksan Gin Tonic sekä yhdeksän Love Story. Viimeinen kierros on käynnissä Tallikarteesta matkaa maaliin vajat 900 metriä ja joukonotti otti komentoonsa heti kiihdytyksissä viisi kallella iidit. Se on saanut vetää sen jälkeen sopuisaa tahtia. Kuusi Perfect Storm vetää nyt toista rataa käytännössä koko matkan yksi. It's Raining Men se on rajohtavaa. Seitsemän Girls with Girls on toinen ulkona, kolmas ulkona, kolme Special Point ja ulkona yhdeksän Love Story. Ei liikehdintää parionossa, kun takasuoralla tulee täyteen 3500 metriä. Ajassa 18.0. Vauhti on kuitenkin kiihtymään päin, kun ollaan lähdössä viimeiselle 500 metrille ja kolmannesta ulkoarimoillinen Kannustaa hyökkäykseen ja numero kolme Special Points se eteneekin hyvin, sen takana kirjassa 9 Love Story, samalla toiselle on nostanut 8. Gin Tonic, toisen ulos jää seitsemän Curls with Curls. Johtava takana myös vailla kiritila ja yksi Training Men, ja kolmannessa sisällä on kaksi Vera Winner. 300 metriä matkaa tallikartasta maaliin ja takakartista maaliin ja aika tiivis paketti on vielä kasassa. Viisi Kallela Eidit johtaa kuusi Perfect Storm rinnalla. Numero yksi It's Raining Man seuraa johtavaa ulkoa koittaa kirja kolme Special Point. Seitsemän Girls with pussissa, mutta kun osta metriä matkaa maaliin, viisi Kallela Markku Nieminen pitää helppoon. Voitto on yksi It's Raining Man seuraa sen puserossa toiseksi kolmantena kuusi Perfect Storm. Viisi Kallela Eidit ja Nieminen. 13.0 viimeiset 500 metriä tähän toiseen lähtöön ja ihan parikymmenen sekunnin kuluttua siirrytään Toto TV-sä sitten studion ääreen. Tosi lähdön voittajaksi vahvistetaan viisi Kallela Idit Markku Nieminen kilometrillä 17.2. ja kilpailusuuntaa kilpailusuuntaan myöden on esittäytymässä toisen lähdön kolmivuotisen lähdön voittanut numero 5 Kallela Iidit. Sen on kasvattanut Hannu Nivola omistaa Rack Team Oy. Tampereelta Morkku Nieminen ohjasti ja valmentaa. Uran toisen starttiin kolmivuotias Tamma kirjauttaa tuloksen 17-2 ja sillä tulee myös uran avausvoitto. Lämpivät onnittelut. Kolmannen lähdön esittelyyn tästä hetkestä aikaa 11 minuuttia. 11 minuuttia kolmannen lähdön esittelyyn.